Joo, on tosi kiva olla täällä tänään Porissa. Mä oon täällä muutaman kerran käynyt aikaisemminkin ja mä en tiedä, onko kukaan silloin ollut paikalla, mutta itse asiassa tässä salissakin muistan ainakin kerran puhuneeni. Sitten on työn puolesta ennen tätä niin kuin sanotaan kääntökohtaa elämässä ollut puhumassa ja käymässä täällä Porissa moniakin kertoja. Tämä on sillä tavalla hyvin tuttu paikka mulle ja kiva tulla tänne aina. Ja Tampereelta tänne ajaa hyvin nopeasti. Ja mä tosiaan, sori vaan Sakari, meni ihan ohi, että piti kaksi opetusta pitää, että toi, mä oon mokannut siinä, mä oon ollut huolimaton, mutta ei se mitään. Mä oon ajatellut jo ratkaista tämä asia. Joo, kuuluuko? Kuuluuko ääni? Vähän lisää volyymia vielä. Se on, kun mulla on pikkusen etäisyyttä kuin pituutta tuohon mikrofoniin. Katsotaan, saadaan vielä lisää. Okei. Mutta mä oon ajatellut, että me voitaisiin ratkaista tämä ongelma sillä tavalla, että mä tietysti voin puhua ja pitää montakin opetusta tässä peräkanaa, mutta mä ajattelin, että se mitä mä oikeasti haluaisin, niin kuin nyttenkin, on keskustella teidän kanssa. Ja se on musta paljon mielenkiintoisempaa ja kuunnella teidän ajatuksia, kuin että mä yksin puhun täällä. Ja jos Sakari sulle sopii, niin me voitaisiin tehdä sillä tavalla, että mä puhun toivottavasti ajatuksia herättävän puheenvuoron nyt. Pidetään kahvitauko ja sen jälkeen me tullaan Sakarin kanssa yhdessä tänne. Sakari haastattelee ja te esitätte kysymyksiä samalla. Ja jos te ette keksi kysymyksiä, niin Sakari keksi. Sopiiko tämmöinen suunnitelma? Niin... Ja kysykää mieluummin jostain muusta kuin lääketieteestä. Että vaikka mä lääkärikoulutukselta, niin mä olin kerran, mä olin siis korvanna kurkkutautien erikoislääkäri, mä olin kerran hengellisessä kokouksessa ja sitten sen kokouksen jälkeen tuli mies mun luokse ja sanoi, että hänellä on tää tinnitus, että se oli korvassa. Mä sanoin, että no, mä voin rukoilla sen puolesta. Hän meni hyvin hämilleen siitä, että hän oli tullut kysymään lempoa lääkäriltä siitä tinnituksesta, eikä sitä, että oltaisiin rukoiltu sen puolesta. Että se oli, että nämä, joskus vähän sekoittuu nämä asiat sitten. Mutta tosiaan aiheena tänään, tai tämmöinen aihe, mitä Sakarin kanssa puhuttiin, kuin lääkärin usko, mistä ajattelin puhua. Ja tämä voisi olla yhtä hyvin otsikoitu love story, rakkauskertomus. Ja mä aloitan tämän sillä tavalla, että mä puhun vähän semmoista niin kuin, enemmän semmoista vähän niin kuin teoriatasolla ja sitten menen enemmän semmoiselle henkilökohtaiselle tasolle. Ja mä toivon niin kuin sydämestäni, että tämä antaa teille ehkä jollain tavalla semmoisia jotain uutta näkökantaa, uusia näkökulmia, että meillä haasteena Suomessa on, että kun me ollaan eletty kristillisessä maassa, koko ihmolla on synnytty täällä ja oltu ja kuultu näitä asioita, niin helposti semmoinen asioiden näennäinen tuttuus saakin aikaan se, että ne jää aika vieraiksi. Luullaan, että me ymmärretään nämä asiat ja sitten välttämättä ei kuitenkaan niin kuin semmoisella vielä syvemmällä tasolla ymmärretä. Ja se, mitä mä sanoisin, niin kuin heti haluan ensimmäisenä sanoa niin kuin Jumalasta, että mä rakastan todella, todella paljon Jumalaa. Hän on mun elämäni keskipiste, mun elämän keskipiste on Jeesus. Ja mä en ole koskaan elänyt elämääni niin hyvää elämää kuin mä elän nytten, kun mun elämäni keskipiste on Jeesus. Mä haluaisin, että jokainen ihminen täällä maan päällä saisi kokea sen saman, että elämän keskipisteenä on Jeesus. Silloin on hyvä olla maailman myrskyissä ja se muuttaa niin täydellisesti sen elämän, mitä me normaalisti ollaan eletty. Ja tästä ehkä tulee, kun keskustellaan myöhemmin tässä tämän jälkeen vielä tarkemminkin, että mitä tällä tarkoitan. Mutta mä ajattelin, että mä lähden tässä esityksessä tämmöisen käsittelen tätä niin kuin lääkärin usko-otsikon alla tätä aihetta neljän kysymyksen kautta. Ja ensimmäinen näistä kysymyksistä on se, että miten lääkäri voi uskoa Jumalaan. Ja minkä takia tämmöinen voi tuntua vähän oudolta teistä tämä kysymys, mutta multa on usein kysytty. On välillä lehtimiehet kysynyt ja joku toinenkin kysynyt, että mitenkä sä lääkärinä voit ylipäätään uskoa Jumalaan. Ja käydään sitä kohta läpi. No sitten toinen kysymys, mitä mä niin kuin nuorempana pohdin paljon, tai en paljon pohtinut, vaan oikeastaan aika nopeasti sivutinkin sen, kun mä ajattelin, että
toinen kysymys tosiaan, että mitä tekemistä Jumalalla on käytännön elämän kannalta, ja mä en niin kuin nuorempana oikein ymmärtänyt sitä, niin mä ajattelin, että puhutaan siitä sitten kanssa. Sitten nyt kun on tämä uskon ja epäuskon kirkkopyhä, mitä mä en tiennyt edes, mutta mulla oli tässä kolmas kysymys, että kun multa on kysytty, että epäiletkö koskaan, niin mä annan siihenkin vastauksen omalta osaltani. Ja sitten neljäs tämmöinen kysymys, niin kuin mitä on esitetty tietynlaisessa muodossa mulle, on, että mitä Raamatun kohtaa mietiskelet kaikkein eniten. Ehkä tämä olisi niin kuin runko tälle. Ja lähdetään liikkeelle tosiaan tästä, että miten lääkäri voi uskoa Jumalaa. Ja hebrealaiskirjeessä luvussa 11 jakeessa 6 lukee, että ilman uskoa on mahdotonta olla kelvollinen, sillä sen, joka tulee Jumalan luo, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Ehkä tässä on tämä ensimmäinen osa, että täytyy uskoa, että jos aikoo ylipäätään tulla Jumalan luo, niin täytyy uskoa, että Jumala on. Ja tosiaan mulle on esitetty tämä kysymys, että miten lääkäri voi uskoa Jumalaan. Ja tämä on musta hirmu outo kysymys. Tämä on tosi kummallinen kysymys mun mielestä, että miten... Mutta mitä te luulisitte, että ihmisellä on ajatuksissa, kun hän kysyy tämmöisen kysymyksen, että miten lääkäri voi uskoa Jumalaa? Nyt tämä alkaa keskustella. Mitä te luulette, että ihminen ajattelee, minkä takia hän kysyy tämmöisen kysymyksen, miten sä lääkärinä voit uskoa Jumalaa? Jotta tämän ammatin vielä tässä jotenkin niin kuin esille. Joo. Hyvä. Hyvä, tosi hyvä vastaus. Joo, mä just ajattelin, että siinä on varmaan se vanha käsitys, että on erikseen tiede ja Jumala, ja että sä olet valinnut sen toisen tien. Ikään kuin tieteeseen uskomuksia tai näin. Joo, elikkä tosiaan, mä en tiedä kuuliko kaikki, mutta tässä tuli hyvin esille, että niin kuin tiede ja usko asetetaan vastakkain. Ja ajatellaan, että jos ihminen on vaikka hyvin koulutettu ja tietää paljon asioita ja ehkä jossain määrin älykäskin, niin silloin hän ei pitäisi uskoa ollenkaan, koska se usko perustuu johonkin uskotteluun tai uskomuksiin. Ja tämä on täysin väärä ajatusrakennelma. Koska mun mielestä se kysymys on, että miten lääkäri ei voisi uskoa Jumalaa. Että jos tietää, kuinka ihmeellisesti ihminen on niin kuin luotu ja tehty, niin se on täysin mahdotonta, että Jumalaa ei ole olemassa. Mä ajattelen vaikka omaa erikoisalaani, korvan nää kurkkutaudit, niin miettii vaikka kuulemista, kuinka monimutkainen hieno rakenne se kuulemisrakenne on. Tai tasapainoa, tai nielemistä. Että kun miettii, että kun ihminen nielasee, niin se hienosti menee tuolta tuonne oikeaan paikkaan. Sitten kun tulee siihen häiriöitä, tulee joku vaikka aivoinfarkti tai jotain muuta, niin sitten tulee näkee, että se onkin tosi hienosti säädelty se nielemisjuttukin. Toki mennään vielä niin kuin syvemmälle elimistöön, kaikkiin tämmöisiin molekyylibiologisiin asioihin, niin kaikki todistaa Jumalasta. Kaikki nämä säätelymekanismit elimistössä on tavattoman monimutkaisia. Niitä ei voi syntyä sattumalta, se on täysin mahdottomuus. Ja mä oon tässä vieressä viimeiseksi ottanut tuohon tuon DNAn, eli ihmisessä olevan DNAn elämän kirjan. Ja usein käyttänyt tämmöistä esimerkkiä, kun jutellut ateistien kanssa tästä asiasta, että jos me mennään autiolle saarelle, jos me luullaan, että siellä ei ole ketään ihmistä, ja sinne on kirjoitettu hiekkaan tervetuloa 10 kirjainta peräkkäin, niin minkä johtopäätöksen me heti tehdään siitä paikasta? Me tehdään välittömästi johtopäätös, että joku on siellä, koska siellä lukee, on se 10 kirjainta järkevässä järjestyksessä. Ja taas ihmisen DNA sisältää 3000 miljoonaa kirjainta järkevässä järjestyksessä. Ja ne ohjaa sitä, minkälainen ihmisen elimistö on, minkä väriset silmät on ja niin poispäin, että mitenkä elimistö toimii. Eli se on täysin mahdotonta. Että, ja täysin luonnollinen johtopäätös, että Jumala on kaiken takana. Että se vaatii ihmiseltä paljon tahdon, niin kuin, että ihminen tahdollaan kieltää Jumalan todellisuuden jostain syystä. Minkä takia ihminen tekee sen? Laaja kysymys, ehkä ei mennä kovin syvällisesti siihen, mutta toi,
todellisuus on se, että Jumalan olemassaolo, mitä enemmän niin kuin tavallaan tietää tieteellisistä asioista, ihmisen tämmöisestä toiminnasta, niin sitä vahvemmin se osoittaa koko ajan Jumala. Ja eli mä sanoisin, niin kuin, että kun tässä on usein just niin se ennakko-olettamus, että tiede ja Jumala usko olisi vastakkain, niin päinvastoin tiede osoittaa Jumalaan koko ajan. Mitä enemmän tiede kehittyy, sitä syvemmin me ymmärretään, kuinka monimutkaista kaikki on, ja sitä syvemmin se osoittaa Jumalaan. Mutta sitten toinen, mikä on niinku tietysti tärkeä asia huomioida, on, että kun on olemassa myös tiedeuskovia, jotka ajattelee, että tiede antaa ratkaisun kaikkiin elämän asioihin. Mutta tämähän on hyvin niinku semmoinen kevyt, että se on hyvin pinnallinen tämmöinen ajatus, koska tiede ei voi antaa ratkaisuja elämän suurimpiin kysymyksiin, eikä voi myöskään mitata niitä. Ja tämmöisiä suuria kysymyksiä, vaikka rakkaus tai ihmisarvo, arvo tai elämän tarkoitus, niin tieteellä ei ole minkäänlaista sanottavaa niistä asioista. Eli yhteenveto tästä ensimmäisestä, että miksi lääkäri ei voisi uskoa Jumalaan, että se on niin kuin musta käsittämätöntä, että on olemassa ei-uskovia lääkäreitä. Niin, koska tiede osoittaa Jumalaa nimenomaan. Ja sitten toinen asia, että nämä kaikkein tärkeimmät asiat meille, ne eivät ole tieteellä mitattavissa. Eli tieteellä on oma alueensa, missä se toimii, mutta sitten on olemassa lisäksi tämä ei mitattavissa oleva alue, joka on meille hirmu tärkeä. Jos näistä tulee kysymyksiä, voitte nyt kysyä tai sitten myöhemmin vielä tämmöisistä tavallaan Jumalan olemassaolon todisteista, niistä voisi puhua paljonkin ja niitä on paljon muitakin, mutta mä ihan lyhyesti tämmöisen kommentin otin tähän kysymykseen. No sitten toinen tässä, mitä hebrealaiskirjeessä oli, siis ilman uskoa on mahdotonta olla kelvollinen, sillä sen, joka tulee Jumalan luo, täytyy uskoa, että Jumala on. Eli nyt me ollaan tämä ensimmäinen käyty, täytyy uskoa, että Jumala on. Mutta sitten, ja mäkin voisin sanoa omasta elämästäni, että mä oon aina uskonut, että Jumala on olemassa. Mä oon koko ikäni uskonut Jumalan olemassaoloa ja jollain tavalla yrittänyt kunnioittaakin Jumalaa sillä tavalla, että 10 käskystä mä yritin oikein kaikki voimin pitää yhden niistä käskyistä. Ja se oli se, että älä lausu turhaa Herra sinun Jumalasi nimeä. Se oli mulle pikkupojasta asti, se on ollut tosi tärkeää. Mä oon varonnut rikkomassa. Niitä kaikkia muita mä oon kyllä rikkonut, mutta jostain syystä niin mä otin se yhden käsky. Mutta semmoinen jonkinlainen niin kuin kunnioitus Jumalaa kohtaan kuitenkin, vaikka en sillä tavalla tuntenut Jumalaa. Ja sitten niin kuin rippikoulusta, kun miettii, on jälkikäteen miettinyt sitä omaa niin kuin, tai rippileiriltä ja konfirmaatiotilaisuudesta, niin silloin kyllä kaipasi semmoista jotain syvempää omaan elämäänsä. Mutta kun oli siellä alttarilla konfirmaatiotilaisuudessa ja kysyttiin, että tahdotko, niin mä sanoin sydämestäni tahdon. Mutta sitten mä en tiedä, mitä sitten, mitä tällä tehdään sitten tällä. Mutta tosiaan tässä on, että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Mitä tämä tarkoittaa, että hän palkitsee? Millä tavalla Jumala palkitsee ne, jotka häntä etsivät? No, tullaan siihen kohta kanssa, mutta tosiaan tämä kysymys, eli mitä tekemistä Jumalalla on käytännön elämän kannalta. Tämä oli mulla niin kuin pikkupoikana semmoinen, mitä mä en oikein ymmärtänyt. Muistan kerran mun isäni oli, tai yhden vuoden ajan mun isäni oli hyvin sairas, hän oksenteli öisin ja hän oli hirveän huono olo. Ja mä rukoilin pikkupoikana, silloin oli kohdalla 8-vuotiaista jotain semmoista. Niin kuin sängyssä itsekseni, kun hän kuulin, kuinka hän yöllä voi huonosti. Ja hänellä oli vatsahaava itse asiassa siihen aikaan. Ei tiedetty vielä, että ne voidaan parantaa antibiootilla. Että se oli semmoista aikaa. Ja mä rukoilin sitä, että isä paranisi, mutta isä ei parantunut, vaan se vaan jatkuu. Ja sitten mä kyllä ajattelin, että kyllä Jumala on, mutta hän jäi sillä tavalla etäiseksi. Että mä en oikein tajunnut, että miten tämä Jumala liittyy tähän käytännön elämään. Ja tosiaan tämä, mitä kerroin rippikoulun jälkeisestä ajasta, että oli jokinlainen kaipuu, mutta ei ymmärtänyt, että miten tämä liittyy tähän käytännön elämään. Mutta sitten tosiaan tiedätte varmaan kaikki suunnilleen mun storin, tässä on meidän Laura, eli Laura
kuoli äkisti väkivaltarikoksen uhrina 17 vuoden iässä. Ja toi semmoinen tosi rakas tyttö mulle, semmoinen, että kun mä näin Lauran, niin silloin kun Laura oli vielä elossa, niin kuin sydäntä vihlas usein niin kuin se, kuinka paljon mä rakastin häntä, niin kuin kaikkia lapsia niin rakastan, mutta niin kuin kuvastaa sitä, että oli tosi ihana rakas tyttö. Ja tässä tilanteessa niin tuntui sitten, että miten tästä pääsee eteenpäin, että kun mä olin aikaisemmin ajatellut, että Jumala on kyllä olemassa, mutta hänelle ei ole käytännön elämän kanssa tekemistä, vaan mä pystyn itse järjestämään oma elämäni asiat. Ja varsinkin kun mä olen lääkäri, niin mä pystyn hoitamaan sairauksia ja muita ja melkein kuolemaakin, mutta sitten tajusin kuoleman edessä, että ei olekaan mitään mulla sanottavaa kuoleman edessä. Ja tajusin myös, että ei ole kenelläkään muullakaan ihmisellä. Että kukaan ihminen ei voi tässä auttaa. Ja mä lähdin tässä etsimään sitten Jumalaa tässä tilanteessa, ja koska mä tiesin, että mä tarvitsen apua tähän ja vain Jumala voi tässä tilanteessa auttaa. Ja mä otin yhteyttä meidän omaan seurakuntaan, mutta sieltä kautta mä en saanut minkäänlaista apua siihen. Mä ajattelin jotenkin, että niin kuin seurakunnassa sieltä kautta saisi yhteyden Jumalaan, mutta ei se onnistunut sitä kautta kyllä. Ja meillä oli joitakin, mun sisko oli uskossa siihen aikaan, tai on edelleenkin uskossa, mutta oli jo silloin uskossa. Ja hän osasi kertoa vähän Jumalan valtakunnasta, ne oli tosi lohduttavia käyntejä, kun hän kävi ja kertoi jotain Jumalan valtakunnasta, joka oli mulle ihan vieras siihen aikaan. Mutta toi tuntui, että siinä jäi aika niin kuin yksin sen kanssa. Ja mä otin silloin, ajattelin, että oli niin paha olo, että kuitenkin mulla ei mitään muuta vaihtoehtoa, että mihinkä mä menisin. Että sinulla on Herra iänkaikkisen elämän sanat, että ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, että on pakko saada yhteys Jumalan kanssa, että vaan Jumala voi tässä auttaa. Ja silloin otin Raamatun tuolta meidän kirjahyllystä käteen ja rupesin lukemaan Raamattua. Ja aina kun avasin sen Raamatun, niin aina se kivun taso laski, mikä oli ihan hirveä se kivu silloin. Ja kun laitoin Raamatun kiinni, taas kivun taso nousi. Ja silloin ymmärsin, että Raamattu ei ole ihan tavallinen kirja, vaan se on jotain hyvin erityistä siinä kirjassa. Ja luin silloin paljon Raamattua. Ja en tiennyt oikein, että miten siihen pitäisi suhtautua, että mitä se oikein kaikki nämä Raamatun sanat tarkoittaa. Ja mä luin sieltä Vuorisaarnasta autuaita murheelliset, he saavat lohdutuksen Jeesuksen sanoja, ja mietin, että voiko oikeasti olla tällä tavalla, että Jumalan valtakunta voi jollain tavalla tulla niin kuin lohdutuksena tämmöiseen tilanteeseen, kaiken tämän niin kuin murheen keskelle. Ja sitten taas luin eteenpäin ja olin lukenut Matteuksen, siirryin Luukkaan puolelle, ja Luukkaassa luki, että autuaita te, jotka nyt itkette, te saatte nauraa. Ja mietin, että voiko oikeasti tämä päättyä nauruun, kun oli ihan hirveä olo. Ja tuntui niin kuin uskomattomilta nämä lupaukset. Ja mä menin sitten meidän Minnan luokse Raamatun kädessä ja katsoin, että katso nyt mitä täällä lukee Luukkaassa, että autuaita te, jotka itkette, te saatte nauraa. Ja meidän Minna suuttui mulle, kun mä vein sen tekstin hänen eteensä. Ja, mutta se kuvasti sitä semmoista, että silloin varmaan niin kuin jälkikäteen miettinyt, että Jumala silloin jo puhui mulle jollain tavalla Raamatun kautta, erityisellä tavalla, millä hän ei vielä silloin puhunut Minnalle niin kuin samalla tavalla. Mutta siellä tuli näitä Jumalan lupauksia siitä, että miten Jumalan valtakunta pystyy auttamaan tämmöisessä tilanteessakin, mikä tuntuu inhimillisesti katsottuna hyvin mahdottomalta tilanteelta. Ja sitten mulla oli mielessä myös semmoinen, me oltiin 3 kuukautta ennen Lauran kuolemaa meidän keittiössä. Tuossa on muuten kuva tuossa, toi justiin meidän keittiöstä otettu kuva, missä on Laura, istuu tuolissa. Ja Laura kysyi meiltä, että äiti ja isä, että tiedättekö te, mikä on kristinuskon keskeisin opetus? Ja sitten mä sanoin, että onko se rakkauden kaksoiskäsky vai mikä se oikein on? Ja Laura sanoi, että ei. Että sitten Laura, mä en muista ihan tarkasti, mitä sanoja hän käytti. Hän puhui Jeesuksen kuolemasta ja Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja sitten hän sanoi, että joka uskoo Jeesukseen, elää ikuisesti. Ja silloin ajattelin, että kyllä mulla on fiksu tytär, kun se tiesi tämmöisen silloin, kun mä olin siinä keittiössä. Mutta sitten kun Laura oli kuollut, niin jälkikäteen niin kuin mietin paljon tätä, mitä Laura oli silloin sanonut. Että joka uskoo Jeesukseen, elää ikuisesti. Ja mä olin sitten Lauran haudalla
ja siinä oli se risti siinä haudalla. Ja mulla oli ollut semmoisia, mä olin niin kuin kanssa kysymyksiä Jumalalle ja ehkä syytöksiä, että mitenkä Jumala sä oot niin kuin antanut tämmöisen tapahtua, tämmöisen asian. Mutta sitten kun mä katselin siinä haudalla ristiä, niin se oikeastaan antoi sillä tavalla vastauksen mun kysymykseen, nimenomaan tähän kärsimyksen ongelman kysymykseen, että se, mä ymmärsin, että tämä maailma ei ole ihan sellainen kuin mä oon kuvitellut, että se on jotain paljon, että minkä takia Jumalan poika on ristillä. Se oli se mulla, mikä tuli kysymys siinä mieleen. Mä katsoin ristiä, oli se oma kärsimys, että Jumalan poikakin on kärsinyt. Ja sitten jotenkin se, varmaan Jumala sinä puhui sitten ja antoi ymmärrystä hänen niin kuin Jeesuksen rististä. Ja silloin mä niin kuin päätin antaa koko elämäni Jeesukselle siinä. Mä ajattelin, että sä oot aina rakastanut Jeesus meitä. Sä oot rakastanut mua, sä oot rakastanut Lauraa. Ja mä oon ollut välinpitämätön koko elämäni sinua kohti. Ja silloin mä annoin koko elämäni ja mä annoin kaiken osaamiseni hänelle ja kaiken omaisuuteni ja ihan kaiken, mitä mulla oli. Se on ollut mun elämäni paras päätös, ehdottomasti ylivoimaisesti paras päätös. Ja sitten tämän jälkeen vielä meni jonkun aikaa, en ihan tiedä niitä tarkkoja aikoja, kun oli silloin sen kaiken trauma ja sen keskellä. Ja yhtenä päivänä olin kävelemässä metsässä ja metsässä Pyhä Henki tuli voimakkaasti mun päälle. Ja siellä, siihenkin asti mä olin niin kuin uskonut tämmöisiä, niin kuin ajatellut, että Jeesus on kuollut mun puolesta ristillä ja niin kuin pitänyt näitä, että tämä on näin tämä asia. Ja niin kuin, mutta sitten kun Pyhä Henki tuli, niin se oli jotenkin, kaikki muuttui paljon niin kuin selkeämmäksi ja syvemmäksi. Ja ymmärsin ne niin kuin sisäisesti niin kuin uudella tavalla, uudella tasolla nämä kaikki asiat. Ja kun oli aikaisemmin ajatellut, että silloin mä ajattelin, että kaikki uskonnot uskoo samaan Jumalaan, niin yhtäkkiä mä tajusin, että ei se olekaan tällä tavalla, että on olemassa Jeesus Kristus ja olemassa pimeyden valtakunta. Ja monista moraalisista kysymyksistä mulla oli ollut siihen asti semmoista, että ne on vähän niin kuin harmaa eri sävyjä. Ja sitten yhtäkkiä mä ymmärsin tarkasti, täysin selkeästi, että mikä on hyvää ja mikä on pahaa. Eikä semmoisen muutoksen Pyhä Henki toi elämään. Mutta se, mikä kaikkein ihmeellisintä oli se, että kaiken sen tuskan ja kauheuden keskelle tuli rauha ja ilo. Ja se ilo liittyy siihen, että ymmärsi syvästi, että Jumalalla on kaikki hallinnassa. Että vaikka tämä tilanne nyt inhimillisesti katsottuna on näin vaikea, mutta Jumalalla on kaikki hallinnassa. Ja Laura on turvassa ja mikään ei pahuus enää voi häntä niin kuin satuttaa. Ja tämä on se, miten, että minulle tuli niin syvä kiitollisuus Jumalaa kohtaan, ja se syvä kiitollisuus on edelleen tänä päivänä, ja sitä hänen käsittämättömästä rakkaudestaan. Ja tämä on niin kuin niin, mä voisin sanoa, että pystyn niin kuin tämän niin sydämestäni sanoon, että sydämestäni minä rakastan sinua, Herra, minun voimani, Herra, minun kallioni, linnani ja pelastajani, minun Jumalani, kallion, jonka turviin pakenen, minun kilpeni, pelastukseni, voima ja turvapaikkani. Ja tämä kuvaa mun Jumalasuhdetta, mikä on mun ja Jumalan välinen suhde. Tässä oli nyt kysymys, että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Että jos mietitään, että mitenkä Jumala palkitsee ne ihmiset, jotka häntä etsivät. Mitenkä Jumala palkitsi minut, kun minä etsin häntä. Hän palkitsi antamalla itsensä. Se on kaikkein suurin palkinto, mitä ihminen voi saada. Ja tänä päivänä, kun mä mietin omaa elämääni, niin kuin tuossa johdannossa sanoin, niin Jumala on mun elämäni keskipiste. Ja jos mä ajattelin, että mun elämästä otettaisiin Jumala pois, niin mulle ei jäisi mitään jäljelle. Ei yhtään mitään. Sinä olet minun Herran, ilman sinua minulla ei ole mitään hyvää. Psalmi 16:2.
jotenkin sen niin kuin Jumalan niin kuin sen nöyryyden ymmärtäminen ja hänen rakkautensa ymmärtäminen, samalla niin kuin hänen suuruutensa ymmärtäminen, että ymmärtää, että Jumala oikeasti hallitsee tätä maailmankaikkeutta, niin se tuo valtavan turvallisuuden tunteen elämään. Kun ajattelin aikaisempaa elämääni, niin mulla oli monenlaisia pelkoja, minkä kanssa mä painiskelin, että oli kuoleman pelkoa ja oli vaikka minkälaista pelkoa. Ja Jumala on niistä kaikista vapauttanut. Ja kun ajatellaan vaikka tätä päivää, missä me eletään nyt, kuinka ihmiset kärsii ilmastoahdistuksesta, niin ainoa, mikä siihen voi auttaa, on Jumalan tunteminen. Ja ihmiset tarvii sitä apua. Ihmiset tarvii sitä, että joku auttaa heitä tässä alkuun. Se ei ollut niin helppoa ainakaan mulle siis löytää, että kun tuntuu, että yritti ihmisten kautta saada jotain kontaktia Jumalaan, niin usein ihmiset ei itsekään tuntenut ehkä sitten Jumalaa, että ei pystynyt auttaa siinä. Hebrealaiskirjassa lukee, että sinä Herra olet alussa perustanut maan ja taivaat, ovat sinun kättesi tekoja. Ne kaikki katoavat, mutta sinä pysyt. Jos miettii nyt, että mihinkä ankkuroi oman elämänsä. Että ankkuroinko mä omaisuuteen, tähän maalliseen omaisuuteen, oma elämäni. Kaikki on katoavaa. Ankkuroinko mä toisiin ihmisiin, ihmisetkin katoaa. Mikä on se mun ankkurini, mikä kestää oikeasti, tai kallio, mikä kestää. Se ainoa kallio, mikä kestää kaikki nämä myrskyt, ilmastoasiat ja kaikki asiat, niin se on Jumala. Ja se on niin valtava asia, että ilman Jumalaa eläminen, niin se olisi ihan hirveätä. No, epäiletkö koskaan? Tällainen kysymys mulle on kanssa esitetty ja mä haluaisin sanoa tähän, että on ihan okei epäillä. Ei tarvitse tuntea alemmuutta, jos epäilee. Ja on ihmisiä, jotka epäilee kuolinvuoteella. Ja he yllättyy iloisesti, kun he siirtyy Jumalan valtakuntaan. Että se epäilykset ei ratkaise sitä hommaa. Mutta jos multa kysytään, että epäilenkö mä joskus, niin mä en epäile. Ja minkä takia mä en epäile, niin se ei ole pelkästään yhtä syytä, mutta on muutama syy, minkä takia mä en epäile. Ja se, voidaan ajatella, että meillä on tämmöinen niin kuin kasa syitä, mikä niin kuin tukee toisiaan. Ja ensimmäinen asia on se, tämmöiset niin kuin voi sanoa, että rationaaliset syyt, eli tämmöiset älylliset syyt, eli maailmankaikkeus ei voi syntyä tyhjästä ja nämä ihminen on niin ihmeellisesti tehty ja Jeesuksen ylösnousemuksesta on olemassa selkeät historialliset todisteet ja niin poispäin. Eli on olemassa tämä niin kuin tämmöinen rationaalinen taso. Mutta sitten on toinen taso ja se on se niin kuin henkilökohtainen elämä Jumalan kanssa. Ja siihen henkilökohtaiseen elämään Jumalan kanssa liittyy kaksi asiaa. Toinen on rukousvastaukset. Näkee, että Jumala toimii. Ja mekin ollaan saatu ihmeellisiä rukousvastauksia meidän perheessä. Ja jos joskus haluatte katsoa, niin YouTubessa on sellainen video kuin Varis, Varsa ja Jumala, jossa kerrotaan joitakin tämmöisiä ihmeellisiä rukousvastauksia. Tämä on yksi asia. Eli tämä rationaalinen taso, sitten henkilökohtainen elämä Jumalan kanssa, jossa on nämä rukousvastaukset. Mutta sitten kolmas hirmu tärkeä asia on Pyhän Hengen antama todistus. Eli henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Ja tämä Pyhän Hengen antama todistus, niin se voi olla niin kuin vähemmän voimakas tai voimakkaampi joissain tilanteissa. Ja toi Apostolien teoissa lukee tällä tavalla, kun he olivat rukoilleet, vavahteli paikka, jossa he olivat koolla, ja he kaikki täyttyivät Pyhällä Hengellä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Mitä luulette, epäilivätkö apostolit tämän jälkeen? Täyttyminen Pyhällä Hengellä, että kun täyttyy voimakkaasti Pyhällä Hengellä, niin se on yksi vahvimpia niin kuin henkilökohtaisia todistuksia
ihmiselle Jumalan olemassaolosta. Eli ihminen saa siinä kohdata Jumalan. Ja mulle kävi tällä tavalla, mä kerroin kuinka mä sain Pyhän Hengen, mutta sitten mä vielä täytyin sillä voimakkaasti Pyhällä Hengellä jonkin aikaa sen uskoontulon jälkeen. Ja toi tilanne oli semmoinen, että mä halusin tehdä tilin vanhasta elämästäni, koska mä olin niin elänyt väärin Jumalan tahdon vastaisesti. Ja mä ajattelin, että mä teen sen tilin sillä tavalla, että mä menen yhden meidän ystäväperheen luokse ja tunnustan syntini siellä sille miehelle kaikki, mitä mä oon tehnyt. Ja Minna tuli mukaan, Minna vaimo, ja sekin on ihan samalla mielellä, että molemmat tunnustetaan syntimme siellä. Ja sitten mä tunnustin niitä syntejä siinä. Se meni 4 tuntia. Ja kun mä mietin, kun mä olin 46-vuotias, kun mä tulin uskoon, että kun ne kaikki niin kuin siellä laittoi, niin kuin kävi läpi niin kuin kertaheitolla, niin tiesi, että se oli semmoinen niin kuin jätekasa. Se oli niin paljon sitä, että sitä ei olisi ikinä uskonut, ellei niitä olisi kerralla niin kuin käynyt niitä läpi. Ja, mutta mä halusin tehdä sen, koska mä rakastin Jumalaa. Mä halusin, että mun ja Jumalan välillä ei ole minkäänlaista, mitään niin kuin esteitä. Ja sitten kun mä olin tunnustanut synnyt, Minnalla meni siihen 7 tuntia, mulla meni vain 4 tuntia. Sitten kun mä olin tunnustanut ne synnit ja sitten lähdettiin sieltä ajeleen pois, niin mä sanoin Minnalle, että mulla on tosi outo tunne nyt, että musta tuntuu, että mun ruumis on hirveän pieni ja mun henki on valtava iso. Ja se oli tosi oudon tuntusta, että, ja se oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun elämässäni koin selvästi, että niin kuin, justiin se, niin kuin se hengen niin kuin olemuksen omassa itsessä. Niin kuin sen. Siltä tuntui tosiaan, että henki on valtava iso ja ruumis pieni. Ja sitten mentiin sieltä kotiin ja oli muutenkin kevyt olo muuten, sitten, kun oli tunnustanut ne synnit. Ja mä vielä sanon niistä synneistä, siellä oli paljon semmoisia häpeällisiä asioita, mitä mä ajattelin, että mä en ikinä pysty kenellekään sanoa. Mutta mä ajattelin, että kaikki peli vain Jumalan takia. Mä en halua, että mikään niin kuin erottaa mua Jumalasta. Ja no sitten kun mentiin kotiin ja mä olin seuraava päivä, mulla oli vapaa päivä siinä ja mä olin meidän olohuoneessa ja rukoilin siinä. Ja mulle tuli mieleen semmoinen sana kuin assalam. Ja mä ajattelin, onpa outo sana. Ja sitten mä toistin sitä ääneen muutaman kerran, sitä sanaa assalam, assalam. Ja yhtäkkiä Jumalan henki täytyi tosi voimakkaasti. Ja se oli niin suuri se voima, että tuntui, että olisi voinut niin kuin pompata. Toisaalta se oli niin kuin sillä, että se kaatui maahan sen voimasta. Ja tiesi, ettei kestäisi enää yhtään enempää. Mutta toisaalta sen tuntui, että oli niin paljon voimaa, että voisi pompata kattoa. Ja yhtäkkiä rupesi tulemaan suusta vierasta laulua hyvin voimakkaasti ja vieralla kielellä. Ihan niin kuin keskiaikainen joku kirkkolaulu tai joku semmoinen. Mä en tiedä, mitä sitä ei ole ikinä tullut sen jälkeen enää. Ja sen jälkeen mä sanoin, että mulla ei ole ollut enää minkäänlaista epäilystä Jumalan olemassaolosta. Ei vähintäkään. Mä oon täysin vakuutunut ja sitä ennen mä olin rukoillut myös sitä, että mä saisin vahvan uskonlahjan. Mä oon täysin vakuuttunut siitä, että kaikki mitä mä puhun tänään, se on täysin totta. Mä oon täysin vakuuttunut siitä. Ei tarvitse teidän olla vakuuttunut, mutta mä oon vakuuttunut siitä asiasta. Ja sitten siinä kävi vielä sillä tavalla, että kaksi vuotta myöhemmin mä tapasin semmoisen afganilaisen pakolaismiehen, jonka lapsen, 5-vuotiaan lapsen oli talebanit kidnappannut. Ja sitten oli pyytänyt lunnaita siltä isältä, mutta se ei ollut saanut ihan sitä lunnassummaa kasaan, niin oli tappanut sen lapsen. Ja tämä isä lähti sitten pakolaiseksi Suomeen ja me tavattiin täällä Suomessa ja se oli pakolaiskeskuksessa ja se oli tavannut sitten täällä lääkäreitäkin. Ja se oli sanonut, että kun hän ei saa nukuttua ollenkaan, kun siellä on muutenkin hälinää siellä pakolaiskeskuksessa. Ja hän oli tämmöisen trauman keskellä oleva ihminen ja mä ymmärsin häntä hyvin. Ja hän oli pyytänyt unilääkkeitä lääkäreiltä, mutta ne ei ollut antanut. Ja mä sanoin, että ei se ole mikään ongelma, että hyppää kyytiin, että ajetaan apteekkiin saman tien. Ja meni hakea hänelle unilääkkeitä ja sitten mentiin meille teelle ja meistä tuli hyvät ystävät ja edelleenkin ollaan hyviä ystäviä. Ja mä rupesin sitten, ruvettiin lukemaan Raamattua yhdessä ja mä rupesin opetuslapseuttaa häntä myös. Ja kerroin tästä hengellä täyttymistä samalla tavalla kuin mä kerroin teille. Ja sitten kun mä olin siinä kohdassa, että tuli semmoinen outo sana mieleen, semmoinen assalam, niin hän kysyi, että tiedätkö sä, mitä se tarkoittaa? Mä sanoin, että en. Tiedätkö sä sitten?
Joo, se on heidän kieltään. Se tarkoittaa rauha sinulle. Ja mä ajattelin, että siinäkin on niin kuin Jumala niin kuin lähetti Afganistanista niin kuin ihmisen niin kuin sitten selittämään tämän mulle. Ja siinäkin kun miettii, että ylösnousut Jeesus, kun hän kohtaa opetuslapset, niin hän sanoo ensimmäisenä rauha teille. Tämä oli tästä aiheesta. Ja sitten viimeinen kohta näistä neljästä on, että mitä Raamatun kohtaa mietiskelet kaikkein eniten. Ja toi, siis Raamattu on mahtava kirja kyllä, ja mä oon huomannut, että tietysti lääkärinä pystyy saamaan aikaiseksi paljon hyvää tässä maailmassa, mutta kaikkein eniten mä pystyn saamaan aikaiseksi hyvää, kun ihmiset oppivat lukemaan Raamattua. Jos mä jollain tavalla pystyn rohkaisemaan ihmisiä lukemaan Raamattua. Se on niin suuri, niin merkittävä se kirja, että mitä niin kuin Raamattu on. Me ollaan Minna vaimon kanssa ruvettu opettaa Raamattua ihmisille ihan sen takia, että koetaan se niin merkittävänä asiana. Ja näistä Raamatusta, niin kuin mä rakastan koko Raamattua, jokaista kirjaa siellä, mutta sitten siellä on ihan yksi psalmi, erityinen psalmi, jota mä usein mietiskelen. Ja mä oon opetellut sen ulkoa, ja mä oon opetellut sen ulkoa sen takia, että sitten kun mä oon vanha ja on ehkä jossain laitoksessa hoidossa ja ehkä halvaantuneena, ehkä pysty paljon enää tekemään itse, niin mä toivon, että mulla on se psalmi päässä silloin. Ja mä voin siellä mietiskellä sitä psalmia. Ja se psalmi on psalmi 23. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Ja tämä on tuttu psalmi varmasti kaikille, ja mä haluaisin kannustaa tämän opiskeluun ja mietiskeluun, mutta että mitä tämä merkitsee niin kuin meidän omassa elämässä. Ja kun mä mietin tätä ensimmäistä kohtaa tästä, Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu, niin mä oon antanut elämäni Jeesukselle. Ja mä oon antanut kaiken omaisuuteni Jeesukselle. Ja mulla on kaikkea, mitä mä tarvin. Mua ei paina mikään semmoiset asiat. Ja mä sain tästä semmoisen konkreettisen kokemuksen kanssa. Mä olin tuolla Romaniassa tekemässä lääkärihommia vähän aikaa ja ihan semmoisella lyhyellä pätkällä. Ja mä olin siinä, potilaita oli paljon, niitä oli 50-60 päivässä. Ja meillä oli kristittyjen yhteydessä oltiin siellä. Ja mä nukuin siinä vastaanottohuoneen lattialla, patialla. Ja ruoka oli hyvin yksinkertaista ja eikä ollut mitään niin kuin erityistä. Välineitä oli vähän huonosti kanssa. Ja Jumala oli tosi lähellä. Ja mä ajattelin, että mä en tarvi mitään niin kuin sitä materiaa oikeasti. Ja se ei ole siitä mun elämäkin. Elämä onkin siitä, että mä saan olla Jumalan kanssa. Se, mitä on, niin se on, ja eikä sinä sen kummempaa, mutta se ei ole niin kuin mun elämäni kiinnepiste. Ja samoin kun tapahtuu jotain vahinkoa jollekin omaisuudelle, niin se on suuri helpotus, kun se ei ole omaa. Se on Herran omaisuutta. Ja voi sanoa, että Herra, tämmöinen kämmi kävi nyt tässä hommassa, että sun omaisuutta meni rikki tai vastaan. Ja viheriälle niitylle hän vie minut lepäämään, tyyntön vetten äärelle hän minut johdattaa. Eli se kuvastaa just sitä, kuinka Jumala kutsuu meitä lepoa hänen kanssaan. Ja sitä levosta käsin tekemään asioita. Että kun me ollaan tässä yhteiskunnassa eletään, niin me eletään aikamoissa paineissa. Ja Jumalalla on ihan toisenlainen suunnitelma meitä. Meidän niin kuin, hän haluaa, että me saadaan levätä. Ja mä teen tällä hetkellä vain 3 päivää viikossa töitä, koska mä haluan viettää Herran kanssa aikaa. Ja se ei ole sitä paljosta tekemisestä kiinni, vaan kaikki lähtee niin kuin sieltä levon kautta. Hän virvoittaa minun sieluni. Tämä virvoittaa sana on outo sana. Vähän, että mitä se tarkoittaa oikeasti, mutta se oikeasti tarkoittaa sitä, että hän korjaa minun sieluni. Että se kai, aina kun me tullaan niin kuin Jumalan luokse, Jumalan valtakuntaan, meidän kaikkien sielut on rikki. Ja Jumala rupeaa sen jälkeen korjaamaan niitä sieluja. Ja erityisesti miten hän korjaa, niin hän korjaa sanansa kautta. Hän johdattaa minua vanhurskauden teitä nimensä tähden. Eikä Jumala ankkuroi toimintansa siihen, minkälainen hän on, eikä siihen, minkälaisia me ollaan.
Ja sen takia se on niin, siinä on niin kuin lepo siinä toiminnassa. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun väkevä kätesi ja paimensauvasi lohduttavat minua. Jumala on suuri, hän on vahva Jumala ja voimakas Jumala. Ja on tosi turvallista olla Jumalan kanssa ja kulkea tätä elämää. Sinä katat minulle pöydän minun vihollisteni nähden, sinä voitelet minun pääni öljylle ja minun maljeni on ylitse vuotava. Eli kun Jumala antaa, niin hän antaa aina yltäkylläisesti kaikkea. Sulla hyvyys ja armo seuraavat minua kaikkina elämäni päivinä ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Valtava asia. Aamen.